No niin, me mitton tuota niin nyt nuo aurauskulmat tuosta ja sen tarvin tuota tämmöisen muurarilankkoon tässä ja tönääri on ja sitten tämmöisiä pukkia on kaksi kappaletta. Viritän tuon langan näihin pukkien väliin. Ja sitten tietysti katsotte, että ratti on tismalleen suorassa. Että no, nytpä se on. On suorassa. Nyt on viritetty tuota niin siis tämä lanka tuohon. Näin. Noin. Ja nyt niin kun katsotaan tuota ensin se niin kun auton kulkusuunta mitataan. Eli mitataan vain tämä kulkusuunta tuota niin tälleesti tästä murrarilangasta. Otetaan vain työntömitalla tuosta mitta. Mulla nyt on lasinpala tuossa välissä, niin on helpompi kahtoo tuo mitta, ja se pitäisi kahtoa niinku ihan keskeltä. Tuo langan pitäisi niinku kulkea ihan tuosta navaan keskeltä, olla tuossa keskikohdalla. Niinku tuon vanten keskikohdalla. Sillä ei ole merkitystä, että millä etäisyydellä se on tuosta vanteesta, kunhan sen pystyy mittomaan tällä työntömitalla. Eli nyt on tässä mitton etupyörästä. Tämän, ja se on noin. Nyt ollaan takapyörällä. Eli se on samalla tavalla. Se on välimatka on nyt yhtä pitkä etunavasta ja takanavasta mitattuna. Eli nyt meillä on niin kuin kulkusuunta oikein. Ja sitten ei muuta kuin mitata aurokset. Nyt kun on kulkusuunta meillä oikein, niin nyt me pystytään mittomaan vanttereunasta aurokset. Eli tuossa on lääkkeen. Tiedän näkyykö se tuossa, mutta tää on niinku tuota, tähän tuo nyt ois tässä on, no en tiedä. Hituusen on aurausta, niin kuin sopi ehkä vähän ollakin. Yleensä minä olen sijaitunut tuota niin etuvetoisessa autossa niin nollaan tämän. Ja samaa voi tehdä sitten, jos tarvitsee tuo takkoa sijaitte, niin takkoa katsotaan samalla tavalla. Sitä vanteen reunoista tälleen. Tälleen minä olen näitä sijaitetty ja tuota, hyvin on onnistunut. Ei ole mitään ollut. Tämä on tämmöinen köyhän miehen konsti, mutta asiassa aija. Ei siinä mitään. Noinikkaasti semmonen homma oli se ja tuota. Sitten vain toinen puoli mitataan samalla tavalla ja sijaitetään, jos sijaitettävää on. Ja tuota niin, minä olen silleesti tuota niin sijaitänyt, että olen pistänyt joskus tuohon alle jotakin muovia siihen, jotta astianpesuainetta tai jotta saiputta liukastuksia sitten sijaitänyt silleen, taikka sitten ihan vaan, jos ei tuonne auton alle piäse tai ei halua sillä tavalla ryömmin, niin ottaa vaan tuon renkaan pois ja tuota, sijaittaa suurin piirtein sen ja sitten pistää renkaan paikalle, liikuttaa autoa vähän eteen taaksepäin ja tuossa mitton vaan sitten uudestaan sen ja sijaittää sitten tuossa lisseen, jos tarvittu, niin sillestikin suopi kyllä, että varmasti niitä kukaan miten niitä tekkö. Ja eipä tuolla liian hirveästi merkitystä, miten tekkö. Piassihan se on se, jotta ne aurauskulmat tuli jotakuin tuota, oikein sinne. Niin, ja tuota, joissa autossa on etu- ja taka-akseli eri levyisiä. On kuullut. Niin niissä tietysti pitää sitten ottaa tuossa kun tuota kulkusuuntoa mitataan. Niin huomioon se, jos on tuota niin etu- tai
tai niin kuin akselit on erilevyisiä. Ja tietysti sitten siltä kappaimmalta akselilta on otettava huomioon niin kuin puolet aina puoleltaan niin kuin mitattava sitä leveyserosta.